Tervetuloa syksyn viimeisen Seduliven pariin. Olemme nyt täällä Kurikan kampuksella. Teemana tässä lähetyksessä ovat luovuus ja kädentaidot, joten mikäli sinua kiinnostaa media-ala, taideteollisuusala, leipurin opinnot, tekstiili- ja muotiala tai turvallisuusala, tervetuloa mukaan. Aloitetaankin media-alasta. Yhteishaussa on tarjonnassa uusi koulutus, josta valmistuu mediapalveluiden toteuttajaksi. Vai onko tämä sittenkään uusi koulutus? Kerrotko vähän tarkemmin media-alan opettaja Antti Hintsa? Tutkintonimike muuttuu kuvallisen ilmaisun toteuttajasta mediapalveluiden toteuttajaksi. Mikä koulutuksessa muuttuu? Joo, eli siis siirrytään tuonne julkaisutuotannon alle, eli koulutukseen tulee muutoksia, ja se liittyy sitten tuohon meidän opintorakenteeseen, eli koulutuksessa jatkossa isompaa osaa tulee näyttelemään video- ja valokuva. Eli tällaisia muutoksia tulevaisuudessa sinne on tulossa, mutta edelleen meillä on pääpaino graafisessa suunnittelussa. Media-ala on aika laaja. Mitä media-alan opiskelu täällä Kurikassa pitää sisällään ja mitä se ei pidä sisällään? No sanotaanko näin, että pähkinänkuoressa media-alalla työskennellään kaupallisen kuvan parissa ja graafisen muotoilun, eli asiakkaan palveluita muotoillaan sitten graafisin menetelmin myyviksi tuotteiksi. Ja mitä tämä nyt voisi sitten käytännössä tarkoittaa, niin tänä päivänä esimerkiksi välimatkat on pitkiä Etelä-Pohjanmaalla ja koko ajan erilaisen sosiaalisen median mainoskanavat on tehokkaampia, ne on halpoja, neitä on helppo kohdentaa, niin meihin voi nyt ottaa sitten yritysyhteyttä, jolla on tuote ja hänelle tehtäisiin vaikka somekampanja johonkin sosiaalisen median palveluun tällä tavalla. Mä haluaisin tätä kaupallisuutta nostaa, koska ehkä se myytti, joka voidaan niin kuin murtaa liittyen media-alaan, on se, että me ei maalata täällä juurikaan, eikä piirretä. Eli liikutaan kaupallisen kuvan parissa, ei taidekuvan parissa. Eli sitä täällä media-alalla tehdään. Jos haluaa hakeutua opiskelemaan media-alaa, niin minkälaiset ominaisuudet olisi opiskelijalla tärkeitä? No tekniset ominaisuudet, niistä tällaisesta teknisestä osaamisesta ei ole haittaa. Ei, ja jos on vaikka paljon valokuvannut, jos on piirtänyt paljon, ei siitäkään ole mitään haittaa. Jos hallitsee etukäteen ohjelmia, hyvä. Mutta tämä kaikki ei ole missään määrin pakollista, eli ne on niitä juttuja, mitä me opiskellaan täällä, jotka tämän tutkinnon aikana oppii kyllä. Sitten jos miettii niitä ominaisuuksia, mitä mä tarvitsen tänä päivänä työelämässä, varsinkin media-alalla, sosiaaliset taidot on todella tärkeä. Eli me ollaan kuitenkin semmoisessa tilanteessa media-alalla, että me hyvin harvoin työskennellään yksin. Sä oot aina osa tiimiä, tai sit sä oot kuitenkin koko ajan aktiivisesti yhteistyössä tai kontaktissa sun asiakkaaseen. Eli erilaiset Teams-palaverit, puhelimella soittaminen asiakkaan kanssa, erilaiset viestikanavat, face-to-face-tapaamiset on sellaisia, mitkä on meille arkipäiväisiä. Eli jos mä jonkun ominaisuuden haluaisin nostaa, niin se on ehdottomasti sosiaaliset taidot. Se on tärkeintä. Media-alalla järjestetään myös soveltuvuuskokeet hakijoille, niin kerrotko vähän, että minkälaiset ne oikein on ja miksi niitä järjestetään? Joo, eli prosessi on sen kaltainen, eli meille haetaan ennakkotehtävillä ja noita ennakkotehtäviä on noin 2 viikkoa aikaa tehdä ja sä saat ne ihan rauhassa sitten itse toteuttaa kotona ja tässä kohtaa voidaan puhua taas teknisyydestä, eli näiden ennakkotehtävien suhteen sun ei tarvitse osata käyttää vaikkapa järjestelmäkameraa tai ei tarvitse osata jotain ammattiohjelmistoja alalla, vaan se on ihan vapaa toteutus vaikka lyijykynällä piirtäen. Silloin katsotaan enemmän sitten oppilaan kykyä vaikka sommitella, toteuttaa tämmöistä viestinnällistä kuvaa, kuinka hän toteuttaa julisteen, kuinka hän tuo siinä vaikka tuotteen tai tapahtuman esille ja minkälaista ajattelua siinä on taustalla. No ennakkotehtävän kun lähettää, niin saa kutsun sitten tonne pääsykoehaastatteluun. Ja tämä pääsykoehaastattelu on sitten semmoinen rento keskustelutilaisuus, jossa sitten vähän kartoitetaan, että mikä se motivaatio on alalle ja mistä lähtökohdista oppilas on sinne lähtemässä ja minkälaiset ne alalle soveltuvat ominaisuudet hänellä mahdollisesti on. No entäs millaisia asiakastöitä media-alalla pääsee tekemään? No hyvin laaja-alaisia, että tuossa jo äsken se vähän tuikin ilmi, eli
tämmöinen niin kuin hyvin laaja perustutkinto. Asiakastyöt voi olla vaikka tuotekuvausta, henkilökuvausta, ne voi olla markkinointikampiksia printtinä tai digitaalisesti. Sen lisäksi ne voi olla myös jonkun visuaalisen ilmeen suunnittelua, joka voisi käsittää nyt vaikka sitten joku tapahtuman ilmeen. Ja tämä sitten oppilas suunnittelisi yhtenäisen ilmeen, jota toistettaisiin vaikka julisteissa ja flyereissa ja tiketin palvelussa ja sitten vaikka Facebookissa ja Instagramissa, riippuen sitten mihin kanaviin näitä mainoksia kohdennetaan. Mutta laajoja ja hyvin erilaisia, sanotaanko näin. Entä mikäs oli sitten media-alalta valmistuneen opiskelijan tyypillinen jatkopolku eteenpäin? Mitä he tekevät sitten valmistuttuaan? No varmaan hyvin ilmeinen on tietysti jatko-opinnot. Eli lähtee tästä eteenpäin ja siirtyy ammattikorkeaan, mutta sitten taas jos ajatellaan tätä polkua tuonne työelämään, niin varmaan semmoisia niin kuin klassisia ajatuksia olisi vaikka mainostoimisto tai videotuotantoyhtiöt voisi olla semmoinen hyvä ajatus nyt, varsinkin Etelä-Pohjanmaalla elää tämmöistä kultakautta, mutta jos ajatellaan niin kuin arkisemmin erilaiset painotalot, niitäkin Etelä-Pohjanmaalla on, ja puhun nyt nimenomaan niin kuin meidän alueesta, en näe mitään estettä siinä, ettei voisi siirtyä töihin vaikka ulkomaille, mutta sitten mikä tahansa keskisuuri yritys sisältää tänä päivänä markkinointitiimin, joten yrityksen erilaiset markkinointi- ja viestintätiimit. Ala voi olla sitten metalliteollisuus tai vaikkapa joku elintarviketeollisuus tai mitä tahansa. Tänä päivänä kaikilla on tarve erottautua ja näkyä, koska muuten ei ehkä ole kohta olemassa enää ollenkaan. Näin. Kiitos Antti. Siirrytään seuraavaksi taideteollisuusalalle, missä tavataan Noora, joka kertoo meille opinnoistaan ja niiden käytännönläheisestä toteutuksesta. Heippa Noora. Sä opiskelet täällä Sedussa taideteollisuusalan perustutkintoa, sisustusalan osaamisalaa, ja sun tavoitteena on valmistua artesaaniksi. Niin kerrotko vähän, että mikä sai sut hakemaan näiden opintojen pariin? No ihan ensimmäiseksi näin vaan nimen taide, ja olin silleen, että no on hyvä kuviksessa, niin lähdin tänne, että mulla ei ollut oikeastaan mitään hajua, että mitä täällä oikeasti tehdään. Että kävin sitten niinku tutustumassa ja niinku kiinnostuin enemmän siihen, että täällä saa niinku oikeasti tehdäkin asioita. Että itse istuminen, paikallaan oleminen ei multa oikein suju, niin kun näki sen, että täällä niinku oikeasti tehdään, ja että ollaan niinku, koko ajan liikenteessä ja maalaamassa ja tapetoimassa ja sen sellaista, niin se rupesi mua kovin kiinnostamaan ja niin kun, tänne oli silleen helppo päästä, mutta täällä oleminen ei ole niin kovin helppoa, että se, että jaksaa tehdä koko ajan, niin on mun mielestä tällä alalla todella tärkeää, että se sellainen sai mut hakemaan tänne. Joo. No, sä oot ehtinyt tekemään kaikenlaista sun opintojen aikana. Ja on ollut työssäoppimista ja projektiopintoja tosi erilaisissa paikoissa, niin kertoisitko vähän, että minkälaisia nämä paikat on ollut ja minkälaisia työtehtäviä sulla on niissä ollut? Joo. No, ykkösvuonna en tehnyt paljon niin hienoja asioita, se loossin rakentaminen ja tämmöinen, mutta sitten kakkosvuoden alussa minä ja mun työparini saatiin käsityömessuille semmoinen pöytä rakentettavaksi, niin kuin Niko Saariselle. Niin se oli ensimmäinen semmoinen, että sai oma-aloitteisesti tehdä jotakin, ja niin kuin, sai itse oikein niin kuin katsoa ja tehdä, ja niin kuin tutustua siihen, miltä tuntuu tehdä töitä oma-aloitteisesti. Ja siitä heti seuraavaksi me saatiin työssäoppimispaikka, tehtiin semmoiselle vanhalle pariskunnalle, niin remontoitiin semmoinen talo, kämppä, joo. Niin sekin oli sellaista, että se oli niinku työssäoppiminen, mutta siellä ei ollut kukaan niinku vahtimassa, että piti itse ajoittaa ja osata ajoittaa se meidän tekeminen. Ja niinku, muutenkin me haettiin kaikki niinku maalit ja tapetit ja sellaiset niinku itse kaupassa, että semmoinen kuljettaminen sinne ja sellainen, niin oppi siihen, että piti itse osata tehdä ne hommat loppuun. Ja se saatiinkin tehtyä ja kehukin siitä saatiin. Ja sitten me ollaan tää loossi sitten heti siinä
keväänä tehty, että tämäkin oli semmoinen niin kuin vähän isompi projekti, vaikka pieni tila onkin, että kun tähän tämä parvi piti rakentaa ja tämä baaripöytä ja sen sellaista, niin se opetti mulle paljon sellaista rakentamista ja sellaista. Ja kaikki nämä kalusteetkin me ollaan itse maalattu tai rakennettu tähän. Että sellainen mua tähän on opettanut. Ja sitten me ollaan saatu pihamaalaushommia kesätöiksi, että ollaan taloja käyty maalaamassa. Ja sitten viime työssä oppimisena tein taas käsityömessuille niin semmoisen oma-aloitteisen projektin, että tehtiin lasten leikkipaikka niin kuin heidän pyynnöstä. Ja sinne saatiin ihan itse rakentaa kaikki ne lelut, koristeet, kankaat, lattiat ja sen sellaiset. Niin olen tehnyt todella paljon oma-aloitteista työtä ja siitä minä pidänkin. Elikkä on aika selvää, että tämä tämmöinen projektioppiminen ja käytännönläheinen opiskelu on sun juttu ennen kaikkea. Joo. No mikä sun mielestä on ollut kaikkein parasta näissä opinnoissa? No varmaan se niin kun lähdetään suunnittelemaan, että kun saa sen projektin, niin se kun tulee se idea siihen, että mitä me halutaan nyt tehdä ja sen niin kun työstäminen, että mitä siinä nyt sitten ruvetaan tekemään ja miten sitä tehdään ja mitä esim. Väriä siinä käytetään ja sen sellaista. Että kaikki se materiaalimiettiminen ja sen sellainen niin on mun mielestä erittäin tärkeää. Ja, ja sitten siinä kun näkee sen, kun se on toteutettu, niin se on mun mielestä työn paras kohta. Että kaikki se työ, mitä siihen on tehty, ja sitten saa nähdä sen, että mitä on saanut aikaa. Ja kun näkee, että kun on tehnyt asiakastöitä ja ne asiakkaat on tosi iloisia asioistaan, niin se on mun mielestä tosi tärkeää, että asiakkaat on tyytyväisiä siihen, mitä on tehnyt. Joo. Se varmaan tuo sellaista onnistumisen tunnetta. Joo. Entäs nyt sitten, sä oot valmistumassa, mitä on sun jatkosuunnitelmat nyt sitten opintojen jälkeen? No ihan ensimmäiseksi mä yritän hakeutua ainakin vuodeksi töihin, että olisi varaa muuttaa. Että nyt kun valmistuu, niin hakea alan töitä justiinsa jostakin Raksalta, näitä sisustushommia, tai sitten muistakin sisustuskaupoista. Ja sitten mä oon ajatellut, että mä lähden ammattikorkeaan opiskelemaan rakennuspäälliköksi. Että kun tältä alalta on huomannut sen, että se projektin johtaminen on ollut mulle todella tärkeää, ja tuntenut, että on ihan hyvä siinä ajoittamisessa, ja siinä, että mä oon vastuussa siitä, että se projekti etenee, niin oon huomannut, että olen ihan hyvä siinä ja ajatellut, että siitä mä saisin itselleni ihan hyvän työnkin. Että se olisi mulle tärkeää. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi teemme kurkistuksen Sedun Törnäväntien kampukselle Seinäjoelle, jossa elintarvikealalla voi opiskella leipurikondiittoriksi. Elintarvikealaa voivat opiskella myös vaativan erityisen tuen opiskelijat telakkamallin mukaisesti. Lisätietoa tästä löydät Sedun hakijan oppaasta. Sedu Törnäväntieltä valmistuu myös mittatilausompelijoita ja sisustustekstiilien valmistajia. Tekstiili- ja muotialalla tehdään Sedussa paljon erilaisia asiakasprojekteja. Ja yhteistyö alueella toimivien yritysten, taitokeskusten ja kulttuurialan toimijoiden kanssa on arkipäivää. Katsotaan, mitä tekstiili- ja muotialan opiskelijamme kertoo alan opinnoista. Tämän liven päätteeksi siirrymme luovilta aloilta turvallisuusalan pariin. Meillä on täällä studiossa Sedun turvallisuusalan opettaja Joni Lehtinen ja opiskelija Oona Koivula. Tervetuloa. Joni, opiskelijat valitsevat sut keväällä Sedun vuoden opettajaksi. Niin tuliko valinta yllätyksenä ja miltä tällainen titteli tuntuu? Joo, kiitti. Valinta tuli kyllä täytenä yllätyksenä ja kun nyt siinä aluksi silloin kuulin, että mut on valittu jatkoon tässä valintakilpailussa, mä että okei, no joo, siisti juttu, eikä siinä sillain, mutta sitten myöhemmin kun soitettiin, että nyt haluttaisiin tulla tällaista esittelyvideoa tekee jopa sinne finaaliin, sitten mä aloin vasta miettiä, että hetki, että mitä tämä oikeasti tapahtuu. Ja olihan se valinta
siis huippujuttuja tietysti kohokohta tässä koko opettajuuden aikana ja nimenomaan se teki siitä sen jutun, kun opiskelijat sen valitsi kuitenkin. Ja taisivat ehdottaakin, eikö totta? Niin siis, joo, näin mä oon olettanut. Millainen opettaja sä itse koet olevasi? No mä arvelen, että mä oon sellainen varmaan niin kuin aika helposti lähestyttävä opettaja ja pyrin aina järjestämään toki sitä aikaa sitten niille opiskelijoille. Ja uskon, että mä tunnistan myöskin aika hyvin niin kuin erilaiset oppijatyypit niin kuin opiskelijoista ja miten kukin sen asian niin kuin parhaiten oppii. Ja joskus eräs kollega aikaisemmin sanoi mulle, että mulla on jotenkin sellainen kyky ollut saada niin kuin semmoinen arkinenkin ja tylsä asia kuulostoon niin kuin sillain, niin kuin mielenkiintoiselta ja toisaalta myös tärkeältäkin, että tietysti aika varmaan se motivointitaito on aika keskeistä kuitenkin niin kuin opettajan työssä. Olen ymmärtänyt myös, että huumorin tajuakaan ei ole puuttunut sun tunneilta. Mikä on parasta opettajan työssä? No sanoisin mun mielestä, että se, että saa olla niin kuin hyvien tyyppien kanssa tekemisissä ja sitten toisaalta kun näkee niitä opiskelijoiden niitä onnistumisia ja tavallaan niitä itsensä ylittämisiä. Tietysti välillä nähdään myöskin niitä alittamisia, mutta toisaalta enemmänkin ajattelisin, että nähdään sekin sellaisena niin kuin mahdollisuutena, että silloin voidaan korjata niitä tiettyjä asioita, jos ne siinä niin kuin ilmenee, voidaan tehdä seuraava kertaa niin kuin asia paremmin. Ja tietysti sellainen, meillä on aika laaja mittava toi työelämäyhteistyö, niin se on tietysti yksi sellainen keskeinen juttu tässä, ainakin niin kuin mun työssä. Oona, sä opiskelet toista vuotta turvallisuusalaa ja tuut sitten valmistumaan turvallisuusvalvojaksi. Miksi just turvallisuusala? Turvallisuusala tuntui mulle just siksi oikealta valinnalta, koska tämä on niin monipuolista ja täältä voi lähteä niin moneen eri suuntaan. Ja täältä saa hyviä perustietoja ja taitoja niin kuin ihan arkielämäänkin. Täällä Kurikan kampuksella on turvallisuusalan opiskeluun ihan huippupuitteet, joissa pystyy simuloimaan erilaisia alan käytännön työtehtäviä. Onko näistä tiloista sun mielestä hyötyä, kun opiskelee alalle? Tilat on niin kuin aivan erinomaiset alan opiskeluun. Täällä pystyy harjoittelemaan eri työtehtäviä eri niin kuin oppimisympäristöissä. On valvomatoimintaa, tatamivoiman käytölle, palopelastuksen oma halli ja turvalaiteasennusta. Kaikkea löytyy. Turvallisuusalasta monelle tulee varmaan ensimmäisenä mieleen vartijan työt, mutta alalla on paljon muitakin mahdollisuuksia. Millaisia töitä turvallisuusvalvoja voi tehdä? Päällimmäisenä myös järjestyksenvalvojatoimintaa, mutta sitten semmoisia, mistä puhutaan vähän vähemmän, on arvokuljetusta, turvatarkastusta, turvasuojaajana toimiminen. Haluaako Joni täydentää vielä jotenkin vai oliko riittävän täydellinen vastaus? No, vastaus oli kyllä hyvä, mutta voisi ehkä vähän sitä näkemystä laajentaa vielä, että niin kuin yleisesti ottaen tuonne yrityksiä ja organisaatioihin niin kuin riskienhallinnan ja yritysturvallisuuden pari ja joku saattaa sitä alkaa suuntautua jatkokouluttautuun esimerkiksi sinne pelastustoimen puolellekin. Entäs oletko jo miettinyt, mitä aiot tehdä valmistumisen jälkeen? Onko sulla jatko-opintosuunnitelmia? Ensimmäisenä mulla olisi ajatuksena lähteä armeijaan ja sitä odotellessa niin varmaan teen oman alan töitä, varmaankin arvokuljettajana. Tässä alussa puhuttiin Jonin valinnasta vuoden opettajaksi. Kysytään vielä tähän loppuun, että minkälainen opettaja Joni sun mielestä on? Joni on todellakin se opettaja, joka ansaitsi vuoden opettajapalkinnon. Se on semmoinen opettaja, joka ottaa opiskelijan ongelmat ja asiat aina huomioon ja ottaa ne tosissaan. Ja Jonista on ollut suuri apu myös työelämäjaksolla, että ekan viikon aikana saa laittaa lähes joka päivä viestiä, että mitä ja kuinka. Ja sieltä tuli aina asiallinen vastaus ja apua omaan ongelmaan. Ja yllättävän nopeastikin vielä. Hyvä opettaja. Kiitos haastattelusta Oona ja Joni. Kiitos. Tässä oli tarjontamme tällä kertaa. Sedu Live-lähetykset on tältä syksyltä nyt purkissa. Ja muistathan, että jos sua mietityttää jokin asia, niin ota rohkeasti yhteyttä. Nettisivuiltamme sedu.fi löydät muun muassa hakijapalveluidemme yhteystiedot. Ja mikä ikinä sun valinta onkin, niin haluamme tähän loppuun toivottaa oikein paljon onnea yhteishakuun teille kaikille ysiluokkalaisille.